huippua. Niin sanottu 50-60 näistä pojista. Joku lähtee Oreen. Onko se Matias? Onko se Aki? Kohta se nähdään. Sieltä lähdetään! Katsotaan, kuka ottaa tämän ensimmäisen kurvin ja se on päivän nopein luistelija tällä hetkellä. Hyvösen Mikko. Kaksi kierrosta joutuu vetämään, joten ei tämä aivan tässä ole toputeltu. Nyt katsotaan, Mikko johtaa. Toni Heikkilä kakkosena tällä hetkellä ja vielä muut liikkimallat toista paikasta. Viimeistä kierrosta viedään, nyt saa kadusta kuviottaa tämän erään voiton ja liputoida Ooreen. Hyvösen Mikko on tällä hetkellä Toni Heikkilä siellä kannassa viimeiset mukkat. Kumpi ottaa erän nimensä? Mikko Jaha. Toni, sitten meikäläinen uskalla sanoa yhtään mitään, koska tuomarista voi kokoontua ja voi sanoa vielä mitään, mutta ilmeisesti tämä oli aika... Eli mikäli siellä tapahtuu pahaa tönimistä ja...